Tämä kiinteyttää vatsaa. Tämä kiinteyttää reisiä. Mutta mikä kiinteyttää ihoa? Nivea Body Burning Lotion. Sisältää nyt ihon omaa Q10 koentsyymiä. Huomaat eron jo 3 viikossa. Nyt 25% alennusta kaikista Taylorsin blazereista ja housuista. Kaikista Dressmann myymälöistä. Halusimme, että talomme vanhenee arvokkaasti. Niin kuin mekin. Niin. Vaikka talomme ei olekaan suojelukohde, niin mikään muu kuin perinteinen öljymaalaus ei tullut kysymykseen. Aivan, mutta arvaa vaan, päästiinkö väristä yksimielisyyteen. Niin, ei tosiaan. Mutta siitä se ajatus sitten lähti. Minun ajatukseni. No, onko sillä nyt mitään merkitystä, kenen ajatus se? On sillä. Sukulaisista on ollut. No, video, ei tähän nyt kannata. Maailmasi. Pelastajabakteeri panee elimistön konnat kuriin. Gefilus. Onko elämäsi harmaata? Garnier Lumia, uuden sukupolven valonhohtoinen hiusväri. Kestävä luonnollinen väri, joka on hellävarainen eikä jätä näkyvää tyvikasvua. Lumiassa yhdistyvät kevyt ja kestovärien parhaat puolet. Garnier Lumia, väri joka hehkuu. Väri joka säteilee. Niin kuin sinä. Garnier Lumia, uuden sukupolven valonhohtoinen hiusväri. Valitse teho. Tikkurilan perinteinen öljymaali ja talosi vanhenee arvokkaasti. New Divas. Sähköinen huippukokoelma. 19 parasta naisartistia. Pink, Jennifer Lopez, Dido, Anastasia, Macy Gray, Alicia Keys ja monta muuta. New Divas. Hae omasi. Tikkä iso kännykkälasku! Halki Telia Prepaid. Ennakkoon maksettu GSM-liittymä. Puhelinkulut 100% hallintaa. Uusi Panadol ZAP lievittää särkyä 2 kertaa nopeammin kuin tavallinen Panadol, kun otat 2 tablettia. 2 kertaa uusi Panadol ZAP. Nopea särkyyn, hellä vatsalle. Sony Vega Teatteri, jossa digitaalinen televisio. Uusi kokemus, uusi elämys. Äiti. Äiti. Me lähdetään nyt. Joo. Onnea. Heippa. Etsiäkään lapsonen maan, onko koskaan juttuessaan. Hanki perheen liittymiin edullinen kotisoitto. Saat sen ilman kytkentämaksua aina 26.5. asti. Taas hyvä syy olla Soneran matkapuhelin asiakas. Thank you.
Myötä- ja vastoinkäymisissä Veritas-vakuutukset ja rahastot. Veritas. Pienen askeleen edellä. Greater than yourself.